Tilastojen mukaan suurelle osalle suomalaisista Viro on yhtä kuin Tallinna. Toisin sanoen moni on käynyt Tallinnassa useammankin kerran, mutta ei muualla Virossa. Helposti sanotaan myös, että Virossa on yhtä kallista kuin Suomessa. Tämä voikin olla totta Tallinnan osalta, mutta muualta sisämaasta löytyy vielä edullisia paikkoja. Viitisenkymmentä kilometriä Tartosta länteen sijaitsee suomalaisille löytämätön helmi Viljandi. Se on idyllinen ja aito virolainen pikkukaupunki. Asukkaita on vain noin 18 000. Historiankirjoista löytyy ensimmäinen maininta Viljandista vuodelta 1211, mutta paikalla on tiettävästi asuttu jo viikinkiajalla. Viljandi oli yksi Itämeren alueen hansakaupungeista ja myös Baltiaa kristinuskoon käännyttäneiden kalparitarien keskuspaikka. Kristinuskosta merkkeinä on kaksi kirkkoa, Pyhän Paavalin kirkko sekä fransiskaaniluostarin tilalle rakennettu Pyhän Johanneksen kirkko. Jos kaupunkia halutaan profiloida jonkin tapahtuman mukaan, on Viljandi folk-kaupunki. Siksi tässä taustalla soikin kansanmusiikki. Viljandin kaupungissa on selkeästi uusi ja vanha alue. Uudemmassa kaupungin osassa on pari hyvän kokoista ostoskeskusta ruokakauppoineen sekä muita edullisia myymälöitä. Vanhaa kaupunkia halkovat kapeammat yksisuuntaiset kadut. Katujen varsilla kohoaa vanhoja puu- ja kivitaloja, osa hienosti kunnostettuja, osa hieman ajan syömiä. Meille sattuu keskustassa majapaikaksi mukava vanha rakennus, joka on sisältä kunnostettu nykyaikaiseksi. Vanhan kaupungin eräänlainen pääkatu on Lossikatu, joka johtaa uudesta keskustasta vanhan kaupungin läpi puistomaiselle Linnavuorelle. Kukkulaa ympäröi nurmettunut syvimmillään 13-metrinen vallihauta. Keskeltä Kukkulaa löytyy Viljandin vanhin nähtävyys, Ritarinlinnan rauniot. Sen rakentaminen aloitettiin 1200-luvulla ja kivirakenteet 1300-luvulla. Linnalle johtaa kaupungin suunnalta kivisilta, toiselta puolelta riippusilta. Kukkulalta aukeaa kaunis näkymä Viljandin järvelle, jonka rannalla näkyy muun muassa maa-uimalla. Lupa ma vaatan, kas su silmades on sina. Ritarinlinna on ollut komea rakennus. Sen pienoismalliin pääsee tutustumaan linnalle vievän Lossikadun varrella sijaitsevassa Viljandin museossa. Või on seal pimedus? Esillä on runsaasti muutakin historiaa sekä luonnontieteellistä esineistöä, kuvia, pienoismalleja ja, kuten poikamme pieninä totesivat, pölyisiä kiviä lasikaapissa. Museon takapihalla toimii kesäteatteri. Museon viereisessä puistossa on kaupungin raatihuone sekä toinen Viljandin nähtävyys, vanha vesitorni. Vuonna 1911 valmistuneesta ja nyt entisöidystä tornista aukeaa komeat näkymät 30 metrin korkeudelta. Või kuulut sa mulle? Ava nüüd silmad. Hommik on käes.
Lossikadun poikkikadulta löytyy lisää nähtävää. Kondase-museossa on naivisti pula Kondasen taidetta. Esillä on maalausten lisäksi muun muassa kymmeniä ja kymmeniä pieniä puusta veistettyjä hahmoja. Museossa on myös vierailevien taiteilijoiden vaihtuvia näyttelyitä. Suomalaista taidettakin löytyi tuttua Parikkalan patsaspuistosta. Julkista taidettakin Viljandin kadulta ja puistosta löytyy runsaasti. Käsitöistä kiinnostuneille löytyy Lossilta kauppa Ehe ja Ehtne käsitöön. Perinnekuvioituja kankaita ja kansallispukuja 200 vuoden takaa löytyy muutaman kilometrin päästä kaupungin ulkopuolelta. Täällä toimi aikanaan kyläkoulu, jonne lapset muuttivat kouluajaksi asumaan. Viljandi muuttuu kesällä folkkaupungiksi. Linnanmäellä järjestetään vuosittain Viljandi Folk-kansanmusiikkifestivaalit. Aluksi tapahtuma keskittyi omaan kansanmusiikkiin. Pian siitä kasvoi kansainvälinen tapahtuma, jonka ohjelmisto kattaa tyylejä perinnemusiikista folkrockiin ja folkmetalliin sekä etnomusiikkiin. Viljandin perinnemusiikkikeskuksessa opetetaan kansanmusiikkia ja laulua. Vuonna 2008 valmistui Linnanmäen viereen perinnemusiikin aitta, joka koulutuksen lisäksi järjestää salissaan konsertteja. Myytävänä on kansanmusiikkituotteita sekä soittimia. Keskuksen vieressä on laululava, jossa Tallinnan laululavan tapaan vastustettiin laulamalla miehitysvaltaa. Folkmusiikin laaja harrastus tuo myös katusoittajia kesäaikaan Viljandin kujille. Oman kansanmusiikin vaalimisen vuoksi Viljandi on nimetty yhdeksi Unescon luovista kaupungeista. Viljandin keskustasta Lossikadun varrelta sekä sen poikkikadulta löytyy useita ravintoloita. Ne on hyvällä maulla rakennettu vanhoihin rakennuksiin. Useissa ravintoloissa on myös tilavat terassit. Ja ne hinnat. Esimerkiksi Sahara tarjoaa grillatun kotletin, perunat ja salaatin 8 eurolla, Wienerschnitzelin 10. Tuopillinen olutta irtoaa 3-4 eurolla, myös tuontiolut. Fine dining eli hienosteluruokaa löytyy Bodega Weinrestosta. Jokaiseen ruokalajiin on mietitty juuri siihen sopiva viini. Erikoisannos isolla lasillisella viiniä noin 20 euroa. Samalta kadulta löytyy Café Viljandi, jonka holvikatto ja ikkunoiden lasimaalaukset vievät kahvistelijan viime vuosisadalla. Erityisen viihtyisä kodukohvik on sisustettu erikäisillä kierrätyskalusteilla ja seinät ovat paljasta vanhaa hirttä. Matkailuautoille Viljandin lähiseudulta löytyy useita paikkoja. Puhkekeskukset eli lomakeskukset majoittavat yleensä myös matkailuajoneuvoja. 20 kilometrin päässä Viljandista on Virron sisämaan suurin järvi Vörtsjärvi.
jonka rannalla on useampiakin karavaanpaikkoja.